Niin, tervetuloa Pudotuspeli 2. lehdistötilaisuuteen. Virpas Vikings, Kouvolan Kouvot. Tappelu on päättynyt. On päättynyt pilppaan 106-63 voittoa. Paikalla pelaajista Tuomas Hirvonen ja Austin Fault. Sitten valmentajat Lehtonen Tupanakki. Otetaan Lumpista. Kotietu taitaa olla aikamoinen asia tässä sarjassa. Onhan se jonkunlainen, että siellä on oma yleisö ja oma kenttä ja siellä on jotenkin parempi niin kuin ehkä fiilis pelatakin. Kyllä se on aika suuri asia. No millä se mahdollista, että tämmöiset 19 pinnaa teille voitto Kouvolassa ja nyt mitähän tuossa mahtaisi jälkeen? Miten tämä on selitettävissä? Ei siinä mitään. Kaikki kunnia kaverille, että pelasi tosi hyvän pelin ja pitäisi mennä vähän ulos meidän jutusta, mutta tosi hyvä peli kavereilta, niin ei siis enempää selitetä. Missä vaiheessa tämä lähti käsistä tämä homma teille? En mä oikein osaa sanoa sitä ennen kuin sitten katsotaan kunnon videolta sun muuta. Ei osaa sanoa vielä, missä kohtaa sehän kokonaan lähti käsistä sitten homma. Tuomas, tätä kysymyksiä. Joo, niin kiitos sitten. Austin, mitä mieltä olit pelistä? Mitä? Same question, it's a big difference playing home away. Why? I'm not sure. I think just the fans and the energy in the building is something that changes whether you're at home or on the road. Also, this is, I think, the third time we've played them in a row. So every game, each team has made different changes. So I think that has also affected each game. What was the big difference? What Vilvas made different today? I think we had a lot more energy. We shared the ball really well, and we played a lot more intense on both sides of the floor. So I think that really helped us. Austin, thank you so much. Thank you. See you in the left. Yep. Siirrytään taktisiin velhoihin. Pitää käydä hakemaan ne paikalle sitten jostakin ensin. No niin, eli oli aika merkillinen peli tämäkin tänään, että mistä tämmöinen niin kuin johtuu? Oliko sä ehtinyt yhtä analysoimaan, että no. Te veitte peli aika selkeästi Kouvolassa ja tänään niin kuin ei hirveästi ollut sitten palaa? Okei. Okay. No ehkä tuo ero selittyy tuolla 26-0 ranilla 20 pisteen johtoasemassa, että siinä vaiheessa niin kuin pikkasen pää tippui ja eikä mennyt heitotkaan sisään, että periaatteessa siinä olisi pystynyt, meillä oli paikkoja vaihtaa koreja ja pitää se ero 20 pisteessä. Ja siinä just semmoisen 5 minuutin pätkä, niin meillä ei mennyt mistään sisään ja tehtiin muutama menetys ja Salo saa joka paikasta sisään ja pääsi juokseen nopeita, niin se on aika huono yhdistelmä. Onko sinä coachilla mitään tehtävissä tuossa tilanteessa? No ei siinä vaiheessa, kun se on 40 pinnaa. Ei edes teku tai joku tämmöinen oikeasti. No joo. Varmaan se suuri juttu on just tuo energia, mikä tulee, että ihan selkeästi oli niinku erilaista tuo kotipelaaminen ja vieraspelaaminen molemmilla joukkueilla. He uskas ottaa screenin takaa sen ensimmäisen option suoraan kuljetuksesta ja ei ylisyöttäneet. Ja meillä taas niin meidän 3 ensimmäistä hyökkäysposessa, niin meillä oli mahdollisuus tehdä vapaa alliuppi, donkki, vapaa kolkki ja vapaa takaovi. Me ei uskalle tuottaa niitä siinä vaiheessa. Siinä vaiheessa tavallaan herätyskellot soi, että me ei olla sillä tavalla siinä pelissä sisässä. Ja mentiin sisään aika paljon ja saatiin sieltäkin kautta ja ne tuli Richardsonille pari ja Gonzalesille pari ja ne meni ohi ja Salo sumputti entistä enemmän ja lopputulos on sitten tämä. Että no miten sä näet, mitä Vilpastakin tänään eri tavalla? Verrattuna Kouvolan peliin. No, ne heitti 3 sisään ja sitten niillä oli vähemmän tai niin kuin oli paljon syöttöjä ja sitten heitti vielä vapaatkin sisään. Se oli siinä. Oliko tässä vain Jyrillä kysymys? Onko Villen tilanteessa hyvä? Toivon mukaan pelaa tiistaina. Ei varmuutta kuitenkaan. Ei
me ollaan niinku harjoiteltu tätä ilman tärkeiden pelaajien pelaamista jo viimeiset 3 vuotta playoffseissa. Meillä on tota noin kokemusta siihen ja nyt yritetään käyttää sitä kokemusta hyväksi. Mutta kaikki kunnia Vilppaalle. Hienoa, energistä, rohkeeta, pelirohkeeta, onnistumisia, yleisö syttyy, game over. Sitten Mikko. Jyri tuossa tiivistikin aika selkeästi tämän illan juonen. Mitä uutta nyt Vilpasta toi tähän peliin? No kun ennen peliäkin sanoin, niin ei siinä nyt mitään älytöntä pysty tekemään. Me katsottiin videolta vähän vastustajan palloskriinipuolustusta ja muutaman muun skriinitilanteen puolustusta. Ja vähän käytiin sitä läpi, että miten me saataisiin itselle enemmän tilaa hyökätä niissä. Ettei jouduta aina turvautumaan pullappiheittoon. Saataisiin vähän vastustajan puolustusta auttamaan. Ja muutettiin muutamaa meidän peliä pikkusen. Ihan pieniä juttuja, skriinikulmia, mistä aloitetaan skriinaaminen ja tämmöisiä pieniä asioita. Ei mitään hirvittävää isoa ja pelaajat oli tosi keskittyneitä eilen jo videolla. Tai jäi semmoinen olo, että niin kuin oli tosi keskittynyt porukka. Ja sitten vielä se korostui siinä, että sitten kun ruvettiin asioita käymään läpi, niin ne oli niin kuin mukana siinä koko ajan ja kommunikoi ja keskusteltiin niistä tilanteista. Ja ison kunnia pitää antaa luonnollisesti pelaajille, että 20% ensimmäisessä pelissä nenään ja kaverilta puuttuu vielä aloitusviisikon pelaaja, niin siinä voisi hetken ajatella, että oliko tämä nyt tässä. Että kyllä nuo pojat hienosti kasasi itseensä siitä ja tunnustaa koko joukkueelle. Kaikki täytti paikkansa. Vilppaalla tänään 23 syöttöä. No joo, niitä tuli sitten nopeista, puolinopeista. Ja niin kuin sanoin, niin me päästiin hyökkäämään, ajamaan sinne puolustuksen keskelle useammin tänään, jos vertaa vaikka Kouvolan peliin. Kouvolan pelissä me heitettiin 30, pitkästi yli 33 pisteen heitto. Ja siinä oli asioita, mitä me käytiin läpi, että meidän pitää olla tietysti tilanteissa huomattavasti aggressiivisempi. Kaverilla oli viime pelissä, kotipelissä 7 virhettä. Se on osittain puolustuksen hyvyyttä, mutta kyllä se on sitten meidän passiivisuutta. Että aika moni asia sillä tavalla niin kuin meni tänään sitten paremmin. Sitten meillä ihan rehellisesti täytyy sanoa, että tänään oli vähän onnikin meidän puolella, että mun mielestä Kouvot pelasi, oli tuonut vähän uutta juttua ja teki muutama asia mun mielestä helkkari hyvin. Sai vapaita heittoja siinä, mutta se on vähän sama kuin sitten meillä Kouvolassa, että sitten kun se heitto ei putoa, niin tavallaan se tuska kasvaa ja sitten se siirtyy vähän puolustamiseen ja ruvetaan tavallaan epäröimään tilanteessa. Ei se noin iso ero pelillisesti oikeasti. Teki hyviä juttuja siellä, mutta ei vaan tänään pudo. Sitten kysymyksiä. Oikeastaan molemmilta sen verran, kun tässä nyt toistuu tämä kaava, että on yksi välipäivä pelin jälkeen aina ja toistuu vielä ainakin tänne toiseen Salon peliin asti nyt sitten, niin mitä siinä välipäivänä ylipäätään tehdään, niin vaikuttaako mitenkään, että onko tullut voitto vai tappio tämmöisen pelin jälkeen plus 40 jotain pinnaa Vilppaalle vai kuinka paljon nyt olikaan, niin vaikuttaako se jotenkin esimerkiksi video kauttauksen määrään? Mä just sanoin Tonille tuossa pelin aikana, että saadaan tosi hyvää materiaalia tästä näin, ja mä en puhu nyt siitä, että okei, tietysti omasta tekemisestä, mutta siitä huolimatta, että kaveri teki 63 pinnaa, niin mun mielestä siellä oli useampikin puolustustilanne, jossa mun mielestä me ei oltu kovin hyviä tänään. Ja osa oli sellaisia, joita oltiin käyty läpi, ja osa oli sellaisia, jotka tuli vähän yllätyksenä. Ja meidän pitää pystyä niissä olemaan seuraavan kerran parempi, koska sitten taas Kouvot ei heitä niin näin huonosti kotisalissa. Se on ihan 100% varma. Et ei siinä oikeastaan mikään muutu siinä, ainakaan meidän osalta. Se muuttuu, että nyt päästään palauttelemaan ja syömään pelin jälkeen, eikä jouduta istumaan bussiin. No meillä varmaan katsotaan lähinnä niin kuin sitä niin kuin game facea ja peli-ilmettä ja tämmöistä kolmoisuhkaa siinä vaiheessa, niin kuin kun ollaan päästy pelialueelle. Ja mä veikkaan, että niin kuin, kun me aloitetaan videolla, niin ensin katsotaan se, että onko yksi meidän pelaajista palannut takaisin omalle paikalle istumaan ja katsomaan meidän kanssa. Että se on varmaan iso juttu.
En mä niin kuin näe, että tämä niin kuin meni taktiikoihin eikä mihinkään muuhun. Et se meni nyt siinä, että meillä oli johonkin suuntaan lataus tota noin, vähän pielessä ja se näkyi semmoisena niin, tämmöisenä arpomisena, että ei oikein tiedetty, että heitetäänkö vai syötetäänkö. Ja sitten heitettiin, kun piti syöttää, ja sitten syötettiin, kun piti heittää. Ja se, isot erot on paljon ihan niin kuin mahdollisia, että ei tämä nyt ole ensimmäinen matsi varmaan Suomen historiassa, jos kahden pelin ero on 60 pinnaa. Tehän periaatteessa aloitettu tämän pelin paremmin kuin Kouvolan peli, siis jos ajatellaan, että siellä oli se 0-6 minuutin jälkeen taulu, niin siinä mielessä paremmin ainakin. Joo. Selvä. Näin, se on hyvä päätös. Kiitos.